Tervetuloa minunkin puolestani ja oikein hyvää lapsen oikeuksien päivää kaikille. Tänään on tosi hyvä päivä olla puhumassa näin tärkeästä teemasta kuin lapsen osallisuus ja kuuleminen, kun samalla voidaan juhlistaa lapsen oikeuksien sopimusta ja siihen liittyviä tärkeitä teemoja. Mä tuun tosiaan tuolta Lastensuun keskusliitosta, joka on tämmöinen valtakunnallinen kattojärjestö. Meillä on yli 90 järjestöjäsentä erilaisia lasten, lasten, kanssa työskenteleviä järjestöjä ihan laidasta laitaan ja sitten on kuntajäseniä, semmoinen 40. Ja meidän päätoimisto on tuolla Helsingistä, Helsingissä, mistä mäkin tulen. Ja koulutukseltani on sosiaalityöntekijä ja työskennellyt pääasiassa lastensuojelussa reilu kymmenisen vuotta ja sieltä sitten siirtynyt keskusliitto, eli nämä mun käytännön esimerkit, niin aika paljon tulee sitten sieltä lastensuojelun kontekstista. Tässä on muutamia lasten näkemyksiä siitä, että mitä, mitä ääni- ja osallisuus voisi tarkoittaa. Ja nämä on kaksi ensimmäistä, ensimmäistä sitaattia on lapsen ääniraportista, joka on pelastakaa lapset ryyn laatimaan ja sitten on tämmöisestä valtakunnallisesta lasten, lasten tämmöisestä hallituksen rahan jossa lapset ja nuoret saivat kertoa, että mitä he ajattelevat hallituksen rahan käytöstä miten sitä rahaa tulisi, tulisi järkevästi lastenmiestä käyttää. Siinä kysyttiin myös sitä aika paljon osallisuuteen liittyviä asioita. Eli tässä tosiaan 11-vuotias poika kertoo, että lapsen ääni tarkoittaa, että on valinnanvapautta ja sitä, että saa puhua. Ja sitten vähän pienempi poika, ehkä vähän sitten konkreettisemmalla tasolla, että jos ei olisi ääntä, ei pystyisi sanomaan, mitä haluaa. Ja näinhän se, näinhän se on. Ja tosiaan tässä rahankäyttöraportissa niin sitten on enemmän ehkä ollut lapsilla tämmöisiä toiveita ja viestejä, mitä he on halunnut päättäjille välittää. Ja toiveet on tosiaan just näitä, että lapsen mielipiteitä pitäisi kysyä ja kaikenlaiset lapset ottaa huomioon. Ja tietenkin tämä viimeinen on mielestäni tosi, tosi hienosti muotoiltu, että älä ajattele liikaa lapsen puolesta. Tässä vähän johdatuksena tähän aiheeseen, mitä lapset itse itse ovat asiasta sanoneet. Lapsen osallisuus ja kuuleminen perustuu tähän YK lapsenoikeuksien sopimuksen 12 artiklaan, joka on yksi näistä lapsenoikeuksien sopimuksen keskeisistä perus, perusperiaatteista ja on nyt laittanut ne tähän ihan sellaisenaan niin kuin ne siellä sopimus, sopimustekstissä on. Kuulen, että olette teille jonkin verran käsitellyt tätä lapsenoikeuksien sopimusta, mutta että varmaan eilen täällä mainittiinkin, että sehän on on tosiaan laajalle levinneen ihmisoikeussopimus, tai nostaa Yhdysvallat ei ole sitä ratifioinut. Lapsioikeuksien sopimuksen 12 artiklassa niin puhutaan tästä osallisuudesta ja kuulemisesta näin, että sopimusvaltiot takaavat lapselle, joka kykenee muodostamaan omat näkemyksensä, oikeuden vapaasti ilmaista nämä näkemyksensä kaikissa lasta koskevissa asioissa. Ja sitten vielä näin, että näkemystä on otettava huomioon lapsen iä- ja kehitystason mukaisesti. Ja sitten tässä toisessa momentissa on enemmän ehkä sitten tästä hallinnollisesta kuulemisesta. Mutta mitä tämä sitten auki, auki kerittynä tarkoittaa? tähän? on tämmöistä hyvin, hyvin juridista tekstiä, joka joutuu useampaa kertaa lukemaan, että mitä tässä nyt oikein tarkoitetaan, mutta jos tätä lähtee avaamaan sieltä, sieltä lapsioikeuksien komitean komitean mietinnöistä ja suosituksista, niin, niin ensinnäkin tämä takaavat sana tässä tarkoittaa sitä, että tämä on, on valtioita velvottavaa, eli tämä ei ole tavallaan sellainen valintakysymys, mitä valtiot voisivat vois itse valita, vaan, vaan tämä on hyvin painavasti, painavasti velvottavaa, eli valtiot sitoutuvat siihen, että he tekevät kaikkensa tämän osallisuuden edistämiseksi. No, sitten tämä, joka kykenee muodostamaan omat näkemyksensä, niin, niin tätä komitea on lähestynyt näin, että, että, sitä ei tulisi nähdä niinkään rajoituksena, tai, tai, ei lainkaan rajoituksena, vaan, vaan että lähtökohta on se, että lapsi kykenee muodostamaan omat näkemyksensä. Ja tästä seuraa myös se, että tässä osallisuudessa ei, ei tulisi olla mitään ikärajoja, eli ihan pienikin lapsi ihan jo periaatteessa sylivauva kykenee muodostamaan ne omat näkemyksensä, että hänen ilmaisutapansa on sitten se itku tai, tai sitten se, että hän ei itke, Eli, eli tässä ei tosiaan ole mitään tämmöisiä ikärajoja, että minkä ikäistä lasta pitäisi kuulla ja osallistaa, vaan ihan, ihan pientäkin lasta, lasta voidaan, voidaan ottaa mukaan, mukaan työskentelyyn ja hänen näkemyksiään kuulla. Et sit tietenkin ne kuulemisen keinot ovat vähän erilaisia. Siitä riippuu, että minkä ikäinen lapsi on kyseessä ja minkä verran osaa puhua. No sitten tämä vapaasti ilmasta niin viittaa siihen, että lasta ei saa luonnollisestikaan painostaa ja lapsilla on aina vapaus valita, että osallistuuko hän vai ei, eli osallisuutta on myös se, että lapsi ilmoittaa, että en, en halua osallistua, mutta et silloin pitää varmistaa se, että lapsi on ymmärtänyt, että mistä hän ikään kuin kieltäytyy ja jos hän sitten ilmoittaa, että en, en halua osallistua, niin sitä, sitä tulisi kunnioittaa. Ja tosiaan se, että lasta ei saa millään tavalla painostaa eikä johdatella. Ja tämä nyt on erityisesti sitten ehkä jos nyt ajankohtaisia esimerkkejä miettiin esimerkiksi näissä alaikäisten turvapaikanhakijoiden kuulusteluissa, niin, niin, siihen liittyen tuli mieleen, että nimenomaan tämä, että lasta ei saa painostaa kertomaan niistä kokemuksista, mitä hän on kenties tänne Suomeen tullessaan tai siellä lähtömaassa kokenut. Että annetaan lapsen itse kertoa se, mitä hän, hän haluaa ja pystyy kertomaan. Ja sitten tosiaan että kaikissa, kaikissa lasta koskevissa asioissa, että näitä ei voida tavallaan rajoittaa, että mitkä on sellaisia asioita, mistä lapsi saa puhua, vaan, vaan ihan kaikissa sellaisissa asioissa, mitkä lapsi itse kokee itselleen merkitykselliseksi, niin hänellä on oikeus ilmaista nämä näkemyksensä. Ja sitten kun tässä puhutaan tästä iästä ja kehitystasosta, niin siinä, siinä viitataan siihen, että ikähän ei aina korreloi sen kehitystason mukaisesti. Että niin kuin hyvin tiedämme, niin, lapset kehittyy kukin omaa, omaa, tahtia ja siellä voi olla kehityksessä jotain sellaisia tekijöitä, jotka sitä kehitystä viivästyttää tai, tai sitten voi olla, että on, siihen biologiseen ikänsä nähden hyvinkin, hyvinkin kehittynyt, verbaalisti lahjakas ja pystyy ilmaisemaan ne näkemyksensä Hyvinkin, hyvinkin, hienosti formuloidulla tavalla, niin tosiaan että ei, ei, ole mitään semmoista ikää, mitä, mitä pitäisi, pitäisi, tuijottaa, että tämä on just se ikä, jonka, jonka jälkeen lapsi sitten pystyy niitä näkemyksiä muodostaa. esimerkiksi lastensuojelussahan käytetään aika paljon tätä 12 vuoden ikää. ikää, tässä hallinnollisen kuulemisen ikärajana, se on lakiin kirjattukin, mutta se on kyllä vähän lapsioikeuksien sopimuksen näkökulmasta ongelmallinen, että kun tiedetään, että 12-vuotiaitakin on hyvin, hyvin eri, eri, lailla kehittyneitä ja, ja näin, että kyllä niin kuin ihan, ihan nuorempienkin näkemyksiä pitäisi, pitäisi, huomioida. Näin, tämä oli nyt tästä, tästä lapsioikeuksien sopimuksesta. No, tämä lapsioikeuksien sopimushan sitten velvoittaa tietenkin valtioita sen, sen sitten tuomaan omaan lainsäädäntöönsä ja, ja säätämään lakinsa sitten lapsioikeuksien sopimuksen mukaisesti ja tekemään lakeihin vaadittavia muutoksia selkeä, kun se sopimus on ratifioitu. Ja tässä on nyt ihan listanomaisesti näitä, näitä lakeja. Et niin kuin näette, niin aika monessa, monessa, laissa nämä on huomioitu. Tietenkin perustuslaissa nyt ihan ensisijaisesti kuntalaki. Siellä on aika, aika uusi, uus tämä lapsen osallisuutta ja nuorten, nuorten varsinkin edustuksellisuutta koskevia säännöksiä nuorisovaltuustoista ja tämän tyyppisistä. No, nuorisolakiahan nyt ollaan uudistamassa. Et siellä, siellä ei kyllä siihen nyt tule sinällään muutoksia. Et nuorisolaissa on, on edelleen näitä osallisuuteen liittyviä asioita. Sitten perusopetuslaissa. Ja nyt sitten tämä varhaiskasvatuslaki, tän, tämän bongasin tässä juuri, kun sehän nyt muuttuu tuossa elokuun, elokuun alussa, että ei puhuta enää päivähoidosta, vaan varhaiskasvatuksesta, niin siellä on on, on, tällainen pykälä, joka korostaa sitä lapsen osallisuutta omissa asioissaan myös siellä varhaiskasvatuksessa. Esimerkiksi näiden erilaisten leopsien ja vasujen ja mitä, mitä näitä on, niin niiden, niiden, kohdalla. Ja sitten tietysti tuo ja sosiaalihuoltoasiakaslaissa ja lastensuojelulaissa. Ja, ja tuosta varhaiskasvatuslaista tuli, tuli, itse asiassa ihan tässä pari päivää sitten niin konkreettinen esimerkki, kun mulla on itselläni kaksi päiväkoti-ikästä lasta ja sieltä tuli Helsingin varhaiskasvatusvirastosta tämmöinen linkki, että vastatkaa asiakastyytyväisyyskyselyyn ja vastasin siihen kiltisti ja vastasin ehkä pari päivää vastaamisen jälkeen, että ei hitto, että tässä olisi tietenkin, tämä kysely olisi pitänyt tietenkin toteuttaa lapsille, että miksi mä tähän vastaan, tehän mä olen varhaiskasvatuksen ensisijainen asiakas, vaan ne lapset ja laitoin sitten päiväkodinjohtajalle kyselyä, että miten te olette ajatellut ajatellut toteuttaa tätä pykälää ja lapsia, lapsia osallistaa ja kysy heidän mielipiteitään siitä päivähoidosta. Mutta no, vielä saanut vastausta, että sitä odotellessa laitan sitä postia perään, miten se nyt olikaan se lasten osallisuus siellä varhaiskasvatuksen puolella. No mitä osallisuus sitten on? No sillehän on monenlaisia määritelmiä, jokainen varmaan vähän omasta vinkkelistään sitä, sitä katsoo. Tämä on nyt ihan yleisesti osallisuudesta, eli koskee ihan yhtä lailla tietenkin meitä aikuisia kuin, kuin sitten lapsiakin, mutta että Mikko Orane on sen näin, näin määritellyt, että se on yhteisöön liittymistä ja siihen kuulumista ja vielä sitten siihen yhteisöön vaikuttamista. Ja sitä aika hienolla tavalla kuvaa sitä, että mitä, mitä se osallisuus on, että ei voi vaikuttaa, jos ei ensin koe, koe kuuluvansa osaksi osaksi jotakin yhteisöä, että oli se sitten ihan vaikka se päiväkotiryhmä tai koululuokka tai kunta tai sitten ihan tietysti laajemmillaan sitten, sitten valtio tai yhteiskunta tai kansalaisyhteiskunta. No tässä osallisuudessa tietenkin ihan keskeisenä on tämä vastavuoroisuus, että sehän osallisuus ei toteudu, jos sitä vaan toinen osapuoli yrittää, yrittää toteuttaa. Eli kyllä se on niin kuin kahden suuntaista, eli yhteisön täytyy huomioida ne jäsenensä ja tarjota heille niitä mahdollisuuksia tulla, tulla mukaan ja olla osallisia, mutta sitten tietenkin jäsenten täytyy olla, olla itse aktiivisia ja suostua tavallaan siihen toisen osapuolen kutsuun, et se on vähän niin kuin tämmöistä pari, tanssia ikään kuin. Tietysti sitten lasten kohdalla niin tämä on, on silleen vähän vähän ongelmallinen, että miten voidaan ajatella, että lapset tulisi aktiivisesti aktiivisesti mukaan. Ja tästä tietysti korostuu sit se aikuisten vastuu siitä lasten mukaan, mukaan ottamisesta. Että, et lapsethan ei voi, voi, tietenkään automaattisesti tietää, että heitä kutsutaan osallisiksi, ellei aikuiset sitä, sitä heille, heille, korosta ja tee niitä, tee niitä, aloitteita ja kutsuja siihen osallisuuteen. Et tässä, tässä ehkä sitten se aikuisen velvollisuus korostuu enemmän kuin sitten sitten täysi-ikäisten kohdalla. Ja osallisuus koostuu näistä kahdesta, kahdesta asiasta, eli ensin tosiaan täytyy saada tietoa. Et ilman sitä riittävää tietoa ei voi tietenkään muodostaa niitä näkemyksiä ja sitten toisaalta siitä mahdollisuudesta vaikuttaa niin, että voi ilmaista omat mielipiteensä ja näkemyksensä. Et se on tämmöinen kaksisuuntainen prosessi. No sit osallisuutta on jäsennetty kaiken maailman tikapuumalleilla ja ja vaikka millä, että näitä, näitä löytyisi kaiken näköisiä sovellutuksia, mutta että mä nyt olen ottanut tähän ihan ihan vaan nyt sitten muutamia. Toinen on nyt valitettavasti tässä, tässä englanniksi ja ehkä vähän huonosti näkyy, mutta mutta tehän saatte sitten nämä diat, diat itsellenne, mutta että tämä Einsteinin tikapuumalli, mistä on sitten kaiken näköistä sovellutusta, niin, niin siinä nyt ehkä, ehkä keskeisenä ajatuksena on se, että tavallaan osallisuus on tosiaan tämmöinen portaittainen, että siellä on ihan alimmalla, alimmalla tasolla ei ole osallisuutta yhtään, että silloin puhutaan, puhutaan manipulaatiosta, yhteisö yhteisö jollain tavalla manipuloi, manipuloi tätä kansalaista. No sitten terapia on ehkä vähän, ei, tässä ei viitata nyt ehkä niinkään psykoterapiaan vaan niin ehkä terapeuttiseen orientaatioon. No sitten siellä on ihan informaatio seuraavalla asteella, että annetaan sitä tietoa asioista. Sitten konsultaation taso, sitten on tämmöinen tavallaan neuvottelu, neuvotteluasetelma, että asiasta aletaan jo vähän sitten enemmän neuvottelemaan ja, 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 sieltä sitten tosiaan edetään, edetään sitten kumppanuuden ja, ja, ja jaetun vallan kautta sitten ihan sinne ylimmälle portaalle, joka sitten Einsteinin mukaan tarkoittaa sitten tämmöistä kansalaisten Kansalaist, ihan täyttä kansalaisvaltaa ja kansalaiskontrollia, mutta tämä on tämmöinen teoreettinen jäsennys, että tietysti ei voi niinku, varmaan nyt harvoin puhtaassa, puhtaassa muodossa missään, missään toteutuu, mutta ehkä, ehkä aika hyvin kuvaa myös sitten siitä tavallaan erilaisiin kuin demokratian, demokratian tasoja, mutta ei varmaan tosiaan sellaisenaan nyt ihan ihan missään toteudu. No, sitten Horelli, joka on, on Liisa Horelli on suomalainen tutkija, joka on sit, niin kuin yhdyskuntasuunnittelun puolelta, mutta minusta tämä sopii hirveän hyvin kyllä ihan kaikkeen, kaikkeen lasten kanssa tehtävään, tehtävään toimintaan. Ihan esimerkiksi vaikka, vaikka mitä ryhmätoiminnan, ryhmätoiminnan käynnistämistä tai sitten vaikka siellä päiväkodin kontekstissa tai, tai koulussa tai erilaiset hankkeet, missä lapsia halutaan osallistaa. Että vaikka tämä on se yhdyskuntasuunnittelun puolelta, niin minusta on aika, aika, aika osuva jäsenyys. siellä on tosiaan, tosiaan niin kuin alimmalla tasolla tämä, että lapset sopeutetaan niihin valmiisiin suunnitelmiin. Että vaikka nyt jos miettii päiväkotia, että siellä on se päiväkodin päiväohjelma ja rutiinit suunniteltu ja lapset menee sitten niissä. Ja ei hirveästi kyseltä että mitä, mitä te nyt haluatte tänään, tänään tehdä, vaan että näillä, näillä mennään. No sitten seuraava taso olisi, että lapsia kuullaan, että mitä, mitä he tästä toiminnasta ajattelee, mutta ei ehkä sitten lähdetä niitä lasten ideoita sen kummemmin viemään käytäntöön. No sitten seuraava taso olisi se, missä lapset sitten pääsee ihan osallistumaan siihen suunnitteluun. Tavallaan neuvoantajan konsultin roolissa ikään kuin. Sitten seuraava on ihan, missä lapset ja aikuiset on niin kumppaneina suunnittelee yhdessä sitä toimintaa. Ja sitten ylimmällä tasolla, tämä missä lapset itse suunnittelee ja aikuiset tukee ja on siinä lasten jeesinä. Tämä on minusta ihan hyvä, että jos vaikka jotain ryhmää olisi perustamassa, niin vähän miettiä näitä, näitä asioita. No noissa edellisissä on vähän se ongelma, että ne näkee jotenkin tämä osallisuuden tämmöisenä nollasumman pelinä, että joko sitä on tai ei ole. Mutta sitten kun tarkastellaan osallisuuden ulottuvuuksia, niin tämä ehkä minusta vähän kuvaa, kuvaa paremmin sitä, että miten eri, eri lapsilla on niin kuin erilaisia tarpeita osallisuudelle. Et jollekin lapsellehan riittää se, että hän voi valita osallistunko en ja that's it hän, hän pärjää niin kuin sillä. Mikä haluaa osallistua sen enempää. No jollekin on sitten tärkeää se, että et saa tietoa asioista ja se riittää hänelle, no sitten voi olla tarve vaikuttaa siihen prosessiin, esimerkiksi päätöksentekoon. No sitten seuraava ulottuvuus on tämä mahdollisuus ilmaista itseään. No, tämä mahdollisuus saada apua ja tukea itseilmaisua on minusta kyllä tosi tärkeää, että, että niin kuin tiedetään, että lapsia on erilaisia ja, ja toisille se itseilmaisu voi olla hirveän vaikeaa, joko jonkun sairauden vamman kehitysviivästymän muun, muun syyn takia. Tai sitten ihan sen takia, että ei ole, ei ole, koskaan ollut semmoista tilaisuutta ja paikkaa ilmasta itseään. Että aiku silloin on ollut niin paljon omia, omia, asioita ehkä kenties niin paljon omia ongelmia, jos ajattelee vaikka lastensuojelussa monissa perheissä, niin päihde- ja mielenterveysongelma, että lapsille ei ollut tilaa, niin, niin tämmöiset lapset ehkä sit tarvii, tarvii aika paljon aikuisen tukea siihen, että miten te he ilmaisee itseään ja, sitten vielä tämä mahdollisuus itsenäisiin päätöksiin. Tämä on minusta aika kiva jäsennys siinä mielessä, että voi olla erilaisia ulottuvuuksia eri lapsille ja myös eri tilanteissa, niin se osallisuus <coughs> tarkoittaa vähän eri juttuja. No mikä sitä osallisuutta sitten estää? No varmaan ihan ensisijaisesti ne aikuisten asenteet, että mä kuulin, että eilen oli toi Harikarin Timo puhunut tästä lapsuuden historiasta ja siitä kehityskaaresta, että kuinka uusi juttu uusi juttu loppujen lopuksi tämä lasten, lasten, osallisuus on, jos miettii, että lapsen oikeuksien sopimus on sieltä vuodelta 1989, niin missä se on ehkä ensimmäistä kertaa, kertaa, kirjattu, niin eihän se nyt kovin, kovin tavallaan vanha, vanha, innovaatio vielä ole. Ja kyllä tämä asenne, asennepuoli on ehkä se, missä on eniten, eniten työ sarkaa eli, eli, näin, se, näin se vähän tuppaa välillä olemaan, että tai kun silloin on taipumus nähdä lapset jollain tavalla kyvyttöminä, että lapset ei osaa. Etenkin ehkä pienten lasten osa kohdalla, että no eihän nyt osaa vielä edes puhua, niin mitäs niiltä nyt sitten kyselemään. No sitten tämä haavoittuvuus, että halutaan ollaan tavalla suojella. Ja sitten tämä ei-täysvaltaisuus, että ikään kuin lapset olisivat jotenkin, jotenkin kuin vajavaisia aikuisia, että, et, että lapset ovat vasta kehittymässä aikuisiksi ja ovat jotenkin jotenkin tavallaan vähempiarvoisia sitten sitä kautta, että he ovat vielä kypsymättömiä. Niin ehkä tämä asennepuoli on se, joka sitä osallisuutta, osallisuutta aika usein estää. Ja näissä voi tietysti sitten nostaa sen kysymyksen, että, että mistä nämä asenteet kertoo, että onko siellä pelkona se, että lapset Lapset toisi esiin jotain sellaisia näkemyksiä tai, tai ideoita tai ajatuksia, joissa se aikuisen asema tai auktoriteetti jollain tavalla murenisi. No sit voi olla ihan osaamattomuutta, että ei tiedä, että voi olla käytännön osaamattomuutta, että jännittää lasten tapaamisia ja en mä nyt oikein osaa, mitä minun pitäisi niiltä kysyä. Tähän mä oon törmännyt lastensuojelussa, kun on tullut uusia työntekijöitä, varsinkin nuoria vastavalmistuneita, niin, niin osa heistä on. Ja kyllä toki joskus vanhemmatkin työntekijät saattaa olla tosi arkoja tapaamaan lapsia ja teki pelkää tavallaan pilaavansa sen suhteen tai sanovansa jotain semmoista, mistä sitä lapselle on haittaa. Mutta tämähän on semmoinen, mihin sitten koulutuksella ja harjoittelun kautta voi harjaantua. No sitten tämä valta-asema, tai ajatus siitä, että kyllä aikuinen tietää paremmin, että näin nämä jutut nyt menee ja, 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 näin me nyt tehdään ja, ja pulinat pois. No sitten tietysti kiire. Kiire on sit joskus sellainen, tai joka useinkin ehkä, joka estää sitä osallisuutta. Et kuitenkin osallisuus on sen verran herkkä, herkkä asia, ja, ja että se vaati sitä aikaa ja tilaa. Niin joskus sitten vaan kiireessä saattaa olla niin, että karsii sitten niistä lasten tapaamisista ja lasten kohtaamisista, kun vaikka lastensuojelussa, että on niitä huostaattopäätöksiä, mitä pitäisi naputella, niin sitten vähän oikeastaan niistä, että no et, ei, tässä nyt ei, ei tavata, mutta että näinhän se ei saisi tietenkään mennä. No sit joskus voi olla niin, että osallisuudella on vähän väärät tarkoitusperät ja se estää sit sitä aitoa osallisuutta, että kuullaan niin kuin muodollisesti, pidetään vaikka kuulemistilaisuus, vaikka nyt siellä, siellä lastensuojelussa tai sitten jonkun, jonkun, vaikka hankkeen tiimoilta tai lakiuudistuksen tiimoilta, että järjestetään hieno kuulemistilaisuus, mutta se motiivi on lähinnä se, että saadaan rasti ruutuun, että voidaan sitten sanoa sinne ylemmille tahoille, että no on kuultu ja on, on kysytty, mutta että siinä ei sitten tapahdu semmoista aitoa, aitoa kohtaamista eikä aitoa osallisuutta, että se on vaan tämmöinen byrokraattinen manoveri, joka, joka suoritetaan ja se ei sitten johda sen kummempaan. No sit puutteelliset rakenteet joskus voi olla, vaikka viranomaiskontekstissa, että ei ole, ei ole yhteisössä, työyhteisössä sovittu, että miten lapsia tavataan, ei ole vaikka yksinkertaisesti paikkoja, missä, missä, tavataan, että ei ole mitään lasten tapaamistilaa tai, tai muuta. Ja sitten joskus lapsilta vaaditaan liikaa, että varsinkin ehkä näissä edustuksellisissa osallisuuden keinoissa, niin, niin et joskus voidaan sitten edellyttää, että lapset osaisivat osais vaikka nyt kokouskäytännöt ja, ja muut tämmöiset. Ja sitten se vesittyy sitten siihen, että lapset kokee, että heitä odotetaan liikoja ja he ei sitten halua lähteä siihen, siihen, prosessiin mukaan, kun se tuntuu liian haastavalta tai vaikealta. Ja sitten, mistä mä nyt tuossa aikaisemmin puhuin, mutta sitä ei mun voi toitottaa liikaa, että lapsen ikä ei ole este osallisuudelle. ihan pientä vauvaakin voi, voi osallistaa. Tietenkin se sitten, sitten vaatii semmoista herkkyyttä ja ettei lähetä tekemään siitä ylitulkintoja. Mutta, mutta ainakin ne havainnot siitä, että miten lapsi asiaan reagoi, niin, niin voidaan kirjata. Ja, ja tästä mulla on tosi ihana esimerkki tuolta Helsingin sosiaalikriisipäivystyksestä, jossa he kertovat, kun tuli joskus sosiaalikriisipäivystyksen työntekijöiden kanssa puhetta siitä, että miten, miten he toimivat näissä tilanteissa, missä pieni vauva joudutaan vaikka yöllä hakemaan kotoa pois vanhempien päihtymyksen takia ja, ja, miten he siinä tilanteessa sitten lapselle kertoo siitä, että nyt, nyt sut sijoitetaan vastaanottoperheeseen tai mihin nyt sit siinä tilanteessa mennäänkään ja he kertoo, että he ottaa sitten vauvan syliin ja juttelee siinä, että nyt on tämmöinen tilanne, että sun vanhemmat ei voi susta nyt huolehtia ja, ja, ja viedään sut turvalliseen paikkaan ja sitten he vähän katsoo siinä, että miten, Miten lapsi, lapsi reagoi, voi olla, että lapsi siinä nukkuu ja ei siinä sitten sen, sen kummempaa ja, ja, ja näin, mutta minusta se on tosi, tosi koskettava ja hieno esimerkki siitä, että et siinä niin lasta tai vauvaa osallistetaan sit niin, että hänelle annetaan sitä tietoa ja luodaan sellainen turvallinen ilmapiiri siinä, siinä kriisitilanteessa. No, miksi sitten lapsien ylipäänsä pitäisi osallistaa ja kuulla, että Että, että miksi, miksi tähän kannattaisi laittaa aikaa ja aikaa ja resursseja itseään likoon. No tietysti sieltä lapsen oikeuksien sopimuksesta jo nousee se, että, että osallistuminen on, on arvo sinänsä. Se on, se on lapsen ihmisoikeus. Et ei siinä tarvitse miettiä, että onko tästä nyt jotain hyötyä. Et se on arvokasta sinällään jos sit miettii vähän, vähän tarkemmin, että no, jos olisi sellainen tilanne, että täytyy omassa organisaatiossa ja työyhteisössä lähteä perustelemaan, että miksi, miksi nyt tämmöistä vaikka jotain osallisuushanketta olisi hyvä lähteä viemään eteenpäin tai miksi halutaan ottaa lapset mukaan, niin, niin, lasten kannalta tietysti tämä, että he tulevat kuulluksi, niin, niin, antaa usein aika voimauttavan kokemuksen. Etenkin sit näille lapsille, joita ei ole ehkä, ehkä sitten hirveästi kuultu ja joilla voi olla sit kokemus siitä, että he ovat jääneet syrjään. Että, näissä lastensuojeluasiakasperheissä joskus on lapsilla se kokemus, että asiat vaan tapahtuu heille, heillä ei ole kontrollia siihen, mitä, mitä ympäristössä tapahtuu. Esimerkiksi vanhempien päihteiden käytön tai, tai muiden ongelmien takia, niin, niin erityisesti näille ryhmille on tosi tärkeää, että heitä osallistetaan. Sama ehkä sitten koskee, voi ajatella, että myös että ehkä vammaisia lapsia, joita ei sitten, sitten aina osallisteta, mutta mutta se on tosiaan lapselle usein aika, aika voimauttava kokemus, että joku on kiinnostunut heidän asioistaan ja mielipiteistä. No sitten ihan oppimisnäkökulma. Että tästähän on hyvä mahdollisuus lapsen oppia erilaisia sekä sosiaalisia taitoja, mutta sitten myös ihan sitä, että miten yhteiskunta toimii. Et etenkin nämä edustukselliset nuorisovaltuustot ja muut, niin nämähän on ihan hyviä, hyviä, siihen, että miten, miten, miten nämä niin demokraattisen yhteiskunnan pelisäännöt ja toimintakäytännöt menee. Ja sitten tämä itseilmaisu on myös yksi tärkeä elementti. No mitä se sitten aikuiselle tarjoaa? Antaa usein uusia näkökulmia siihen omaan työhön. Ja, ja no kaikki, ketkä on lapsia tavannut ja, ja, heidän kanssaan pidempään jutellut, tietää sen, että sieltähän tulee ihan, ihan loistavia heittoja usein. Ja, ihan, ihan mahtavia ideoita, ja antaa tosiaan semmoista tuoretta näkökulmaa usein aikuisille, tai jaa, että tätä voisi ajatella näinkin. No parantaa päätöksenteko- ja työskentelyn vaikuttavuutta. Tämä tarkoittaa sitä, että et kun lapsi on itse sitoutunut siihen prosessiin, jos nyt ajatellaan taas sieltä, sieltä lastensuojelun näkövinkkelistä esimerkiksi, että et, et lapsi on saanut tietoa siitä, että et mitä mitä toimia sinne, tukitoimia sinne perheeseen suunnitellaan, tai sitten ääritapauksessa vaikka nyt huostaattotilanteessa, niin, niin voi ajatella, että kun lapsi ja nuori on ollut siinä prosessissa alusta alkaen mukana, niin hän sit sitoutuu siihen paremmin ymmärtää, miksi se on välttämätöntä siinä tilanteessa, ja silloin usein se sijoituskin on, on onnistuneempi, kun, kun lapsi ja nuori on siihen sitoutu. Tietysti tässä täytyy olla näin suostaa tarkkana, ettei, ettei niin lasta painosteta tai ohjailla, että sun täytyy nyt tähän suostua. Että, mutta et ihan, ihan sitten toisaalta niin muissakin, muissakin, päätöksissä, niin, ehkä vähemmän dramaattisissakin, niin se, että, et lapsi on ollut siinä mukana, niin viestä prosessiin jouhevammin eteenpäin. No työntekijälle tämä ei ole ollenkaan vähän merkityksistä, että kyllä Työntekijät, jotka, jotka lapsia tapaa, niin kokee, että se on tosi mielekästä ja palkitsee ja motivoi ja, ja korostaa sitä oman työn merkitystä. Että no, yhteiskunnassa sitten sit tietysti pidemmän päälle niin yhteisöllisyys vahvistuu, avoimuus, luottamus ja sitten sitten ihan tiedetään, että tämä osallisuus, että saa olla mukana, mukana asioissa, niin ehkäisee sitä syrjäytymistä. No sit jos mennään vähän sinne konkretian tasolle enemmän, niin, niin seuraavassa on sitten vähän kirjannut semmoisia lapsiosallisuuden periaatteita. Nämä on tavallaan semmoisia vähän niin kuin nyrkkisääntöjä tai vähän sitten eettisiä periaatteitakin, että mitä, mitä siinä lapsiosallisuudessa tulisi ottaa huomioon, kun sitä lähtee, lähtee, työstämään. Ja meillä on lastensuun keskusliitossa on laadittu tämmöiset lapsiosallisuuden eettiset periaatteet. Niitä on kymmenen kohtaa, se löytyy meidän nettisivuilta. Se on semmoinen se parinkymmenen sivun, sivun, lehdykkä, siinä on ollut lapset ja nuoret itse mukana sitä suunnittelemassa. Se on sieltä lastensuojelukontekstista, mutta sopii ihan kaikkeen muuhunkin. Mä en ole niitä nyt tähän ottanut ihan, ihan kaikkia. Osa oli tosiaan niin, niin painotteisiin, mutta et sellaisia yleisiä, yleisiä, periaatteita. No kaikkihan lähtee just kuin ihan aikuistenkin välisissä vuorovaikutustilanteissa niin siitä, siitä keskinäisestä kunnioituksesta. Ja, Lapsen, lapsen, osallisuudessa, niin, niin ehkä vielä, vielä, enemmän tätä täytyy korostaa. Ja tosiaan tässä, tässä eettisten periaatteiden ohjeistuksessa niin on lähetty siitä, että se kunnioittaminen tarkoittaa lapsen ihmisarvon tunnustamista kaikki ne ihmisoikeuksineen ja sitten se, että lapsi nähtäisi nähtäis niinku potentiaalisena, että hänessä on, on, mahdollisuuksia, eikä niinkään sit ongelma, ongelmakeskeisesti. Sitten tämä aika, että niin kuin kerroin, että kiire estää sitä osallisuutta usein, että siihen kohtaamiseen täytyy varata riittävä aika ja tilaa, että se on, sitä, se on sitä kunnioitusta. Ja Sitten tämä rohkaiseva, rohkaiseva ote, eli, eli ei niin kuin lapsi sanoo jotain sellaista, mikä ehkä aikuisesta kuulostaa vähän hassulta tai heti tietää, että no, tätä me nyt ei voida ainakaan toteuttaa, niin, niin siltikin se, että avoimin avoimin mielin ja korvin, korvin kuuntelee ja ottaa sen lapsen näkemyksen ja mielipiteen vastaan, että että sä ajattelet näin, että tosi, tosi kiinnostavaa, että miten saat tähän tämmöiseen ajatuskulkuun päätynyt. Ja tosiaan se aito, aito kiinnostus, että siinä ei sitten samalla räplätä kännykkää tai työpapereita tai, tai muuta, vaan, vaan keskitytään just siihen hetkeen. No sitten tämä vapaaehtoisuus, mikä oli siellä lapsioikeuksien sopimuksen 12 artiklassakin, että et lapsi voi itse, itse valita, että, että hän osallistua vai ei. Ja, ja se, että sen täytyy olla tosiaan vapaaehtoista, että ei, ei saa painostaa kertomaan niistä näkemyksistä ja kokemuksista. tämä on esimerkiksi nyt sit vaikka just noissa jälleen kerran, varsinkin tuolla lastensuojelussa, niin joskus ajatellaan, että, että et pitää saada sitä lapsesta se mielipide ulos, että sanoa nyt, mitä sä oot mieltä tästä vaikka huostaanotosta. Ja, ja sitten joskus lapset sanoo, että en mä nyt mä en nyt osaa sanoa tähän tai mä en vaikuttavasti halua sanoa teille yhtään mitään. Ja se, on, se on fine, hän voi olla osallistumatta. Ei ole pakko sanoa. Sitten tietenkin saattelee vaikka jotain lasten osallisuusryhmää tai, tai vaikka nyt päiväkodissa tai koulussa. Tietysti sit jos joku lapsi kerta toisensa jälkeen vetäytyy siitä, siitä ryhmätilanteesta jotenkin tai, tai ei millään haluaisi osallistua, niin sitten mä ajattelin, että minusta on kuitenkin tämän vapaaehtoisuuden periaatteen vastasta ei ole se, että aikuinen käy rohkaisemassa ja kysymässä, että onko sulla nyt tähän joku este tai, tai mikä, miten mä voisin helpottaa sitä sun osallistumista. Et jotkut lapset tarvitsevat tosi paljon rohkaisuja sen siihen, että he uskaltaa, uskaltaa tulla mukaan. Ja sitten tietysti se, että osallistuuhan voi eri, eri, tavoin, eli voi olla siinä ryhmätilanteessa kuuntelijana, olla fyysisesti läsnä, vaikka ei halua sanoa mitään. joillekin lapsillehan se, se, osallistumisen muoto, että he kuuntelee mitä muut sanoo, niin on, on jo tosi, tosi arvokasta. Ja, ja, tästäkin taas tuota lastensuojelun ehtymättömästä kokemusaitasta tämmöinen kokemus. Mulla oli asiakkaana yksi poika, joka oli, oli pitkä ollut koulukiusattu ja, ja, oli hyvin vakavasti traumatisoitunut, vetäytyi kokonaan sosiaalisista kontakteista, että hän ei loppuaikana enää sieltä poistunut omasta huoneestaan edes parvekkeelle oli tosi, tosi huonossa kunnossa, että makas siellä, siellä peittojalla, kun käytiin, käytiin kotikäynnillä, niin, niin välillä veti jopa patjankin sitten päälleen ja rakensi tuoleista tämmöisiä parikaadeja, että hänen huoneeseensa ei saanut mennä. Mutta tota, sitten keskusteltiin hänen vanhempiensa kanssa olohuoneessa ja sitten sovittiin näin, näin, että pidetään sitä hänen huoneensa ovea kuitenkin auki. Hän kuulee, mitä aikuiset siellä toisessa huoneessa puhuu ja ja tota, se hänelle sopii, hän ei siis tosiaan puhunut sanaakaan, että, että sitten nyökytti tai jotain muuta sitten eleillä, eleillä ilmassa, että mitä hän asioista ajattelee. Ja, ja, ja tota, mä ajattelen, että se oli kuitenkin sitten sitä hänen osallistamistaan niin, että et vaikka hän ei millään tavalla siihen kontaktiin tullut eikä tosiaan puhunut, puhunut mitään, mutta että käytiin siellä kerta toisensa jälkeen kotona ja puhuttiin siinä olohuoneessa sitten sitten, sitten, hänen asioistaan ja huhuiltiin hänelle sinne huoneeseen, että hei, että, että tämmöisiä me nyt tässä jutellaan ja mitä sä, mitä sä, näistä ajattelet. Ja ei sieltä kyllä vastausta, vastausta sit tullut, tullut, mutta tota, huolehdittiin kuitenkin siitä, että hän tietää, mitä aikuiset puhuu, että ei puhuta, puhuta, selän takana. Tämä on tuo ihan ääri, ääriä esimerkki. No sitten avoimuus, eli, eli, kyllä lapsen täytyy tietenkin tietää, että mihin hän osallistuu, miksi, mikä sen homman funktio on, että kun lapselta aletaan jotakin kyselee näkemyksiä, mielipiteitä, että mihin niitä tullaan käyttämään, mitä seurauksia siitä voi olla, että hän näitä mielipiteitä, että mihin, kenen, kenen, käyttöön ne menee. No sitten tietenkin tämä on ihan tuntuu hassulta tähän kirjoittaa, että ketä tilanteessa olevat aikuiset ovat, Tämä on tietenkin monelle ihan itsestään selvää, mutta lastensuojelun asiakaslapsilta ja nuorilta on tullut palautetta siitä, että et välillä tulee neuvottelu hirveä määrä viranomaisia, kuka esittelee itseään ja sitten vaan mennään asiaan ja he edes tiedät, kenen kanssa he ovat keskustelleet. No sitten tosiaan lapset täytyy kertoa, että osallistuminen on vapaaehtoista, että hän voi keskeyttää se osallistumisensa koska tahansa ja ja tosiaan sitten, sitten, tämä, mistä aikaisemminkin jo puhuin, että, että kaikilla lapsilla iästä tai taidoista riippumat pitää olla se mahdollisuus osallistua. Että sitten jos siihen osallistumiseen on jotain fyysisiä vamman aiheuttamia rajoitteita tai muita, niin sitten vaan järjestetään tarvittavat viestintävälineet, jos suinkin mahdollista ja, ja näin. Ja sitten käsitteiden käytöstä, että ei käytetä mitään viranomaisjarkonia tai ihmeellisiä lyhenteitä, mistä lapsi ei Ymmärrät, mitä ne tarkoittaa. Minusta tämä tarkoituksenmukaisuus, että ollaan sille reiluja ja rehellisiä, että, että, että mihin lapsi pystyy vaikuttamaan, että on asioita, mihin hänellä ei, ei valitettavasti ole vaikutusmahdollisuuksia, mutta että todetaan se, että, että ne kaikki, mihin hän pystyy vaikuttaa, niin, niin niissä hänen mielipiteensä otetaan huomioon niin laajalti kuin vaan pystytään. Ja, ja tavallaan se. Se, että ei, ei tosiaan niin kuin lapsia osallisteta ja kuulla, vaan, vaan muodon vuoksi tai vaan, että se on aikuisista jotenkin, jotenkin kivaa, vaan että kyllähän siinä täytyy olla lapsen kannalta joku pointti, että se saa hänen elämässään jonkun merkityksen. Ja sitten lapsiystävällisyys. Tässä on mun viisivuotiaat kaksoset Helsingin design-museossa, joka on tosi hyvä esimerkki lapsiystävällisestä tilasta. Siellä oli tämmöinen hieno, hieno näyttely, missä oli kaiken maailman leikkivälineitä ja muita. Ja, ja Tämä on sieltä leikkitilasta. Meni siellä, siellä heti oitis piirtämään. Ja, ja tuota, niin tähän nyt esimerkkinä siitä, että miten toiminta toimintaympäristö olisi hyvä olla semmoinen lapselle, lapselle mukava tila, tilasuunnittelu ja muu. Et millaiset, millaiset, tilat on lapselle houkuttelevia ja kivoja. Ja sitten turvallisuus, eli miten käsitellään asiat niin, että se on turvallista, että vaikka jos on ryhmätilanteessa, niin jos on vaikka tämmöinen lastenryhmä, niin, niin varmistaa se, ettei, ettei lapsi tule kiusatuksi, eikä sitten ehkä tulisi paljastaneeksi sellaisia asioita, mistä, mistä, voi olla hänelle sitten, <coughs> sitten haittaa. Että ihan kaikkeenhan ei, ei tarvitse lapsen kertoa, eikä ole ehkä hyväkään kertoa ihan kaikille. Että sillä tavalla, kun siellä on sitten se vastuu, ja, että luodaan sitä turvallisuuden tunnetta. No sitten näitä menetelmiä, nämä on tämmöinen listanomainen, että tämä nyt lähtee tuolta tuolta nyt sitten tavallaan päättäjätasolta tasolta sitten enemmän ruohonjuuritasolle päin, että vierailut kouluissa ja päiväkodeissa lähinnä päättäjille, mutta miksei tietysti ihan viranhaltijoillekin, no sitten nämä edustukselliset keinot, nuorten parlamentit, valtuustot, tämän tyyppiset lasten ja nuorten vaikuttajaryhmät, no sitten netti ja somehan on semmoisia, missä, missä, sitä osallisuutta voi, voi myös lisätä, esimerkiksi tämmöinen nuortenidea.fi, missä kerätään kerätään nuorten omia ideoita ihan laidasta laitaan, kannattaa käydä tutustumassa. No sitten erilaiset kyselyt, haastattelut ja sitten toiminnalliset menetelmät, varsinkin pienten lasten kohdalla, niin ihan se leikki, sadutus, piirtäminen, kirjoittaminen, tämän tyyppiset, tyyppiset, asiat. Ja, ja tuosta kirjoittamisesta, niin siitäkin hyvä esimerkki, että yksi poika, joka, jonka otin huostaan niin, että hän ei siitä oikein tykännyt. No, Tällainen vastentahtoinen huostaanotto, niin, niin, ensimmäisessä neuvottelussa, kun hän olisi siellä uudessa sijoituspaikassa, niin, niin, hän koki sen, sen tota, tuloneuvottelun niin vaikeana, että hän oli tehnyt, tehnyt itselleen semmoisen muistilistan kuin asialistan. Että nämä asiat hänen täytyy saada sanotuksi. Hän oli oma ohjaajan kanssa ne kirjoittanut ja sitten hän sieltä luki ja sitten aina kun välillä tuntui, että hän ei pysty niitä Niitä lukemaan, että se tilanne oli hänelle niin kuohuttava, niin sitten joko ohjaaja luki ne hänelle tai luki siinä ääneen meille tai sitten hän näytti sitä lappua, että hei, että tämmöiset asiat mä haluan. Siellä oli ihan siis kotilomista ja tämän tyyppisistä huoneen sisustuksesta ja muusta, niin se oli myös kans, kans, tota, tosi hieno juttu, että hän oli sitten ajatellut, että hän kirjoittaa ne itselleen ylös. Se meni sitten ihan itse asiassa tosi hyvin se neuvottelu, kun hän tavallaan sitä ohjasi. No sitten tämä on sieltä, tää on mun esityksen lopuksi, mä oon onnistunut pysymään aikataulussa. Niin tämä on sieltä, sieltä, rahankäyttöraportista, eli siitä mitä lapset halusivat päättäjille ja hallitukselle ja valtiovarainministeriölle viestittää. Viestittää lasten ja nuorten asioista ja minusta tämä on tosi, tosi upeasti, upeasti, jonkun en tiedä minkä ikäisen lapsen tai nuoren muotoilemaan, mutta tosi, tosi hienoa, että vaikka on erilainen maailmankuva ja kokemukset erilaisia ja ehkä sano, sanat erilaisia, käytetään nuorisokieltä ja muuta, niin silti ne mielipiteet ja kokemukset on ihan yhtä arvokkaita kuin, kuin muidenkin. Ja näin. Ja tässä on sitten muutamia, muutamia lähteitä, mitä olen tässä käyttänyt ja kannattaa, kannattaa näihin, näihin tutustua, että näistä voi saada sit vielä enemmän niitä käytännön vinkkejä siihen omaan, omaan työhön ja lasten osallistamiseen ja kuulemiseen. Minä kiitän.